Moi! Tätä vuotta on enää noin kuukausi jäljellä ja mä tiedän, että olisi niin houkuttelevaa lyödä hanskat tiskiin ja sanoa, että sit tammikuussa. Sit tammikuussa mä alan käydä salilla. Sit tammikuussa mä alan herätä aikaisemmin. Sit tammikuussa mä aion keskittyä mun suomen opintoihin. Mutta mä sanon, että ei. Joulukuu on ihan yhtä hyvä kuukausi aloittaa tai ottaa tosissaan sun suomen kielen opinnot. Koska mä veikkaan, että tammikuussa sulla on myös kaikkea muuta, mitä sä haluat saada aikaan. Jos sä kehität itsellesi jo hyvän pohjan sun suomen kielen opinnoille joulukuussa, niin tammikuussa sulla on jo hyvä rutiini, jota jatkaa. Eikä sulle sit käy niin kuin useimmille uuden vuoden lupaajille, jotka lakkaa käymästä salilla viimeistään helmikuussa. Toisekseen, jos sä teet hyvän sprintin nyt joulukuussa, niin kuukauden päästä sun suomen kielen taso on ihan varmasti parantunut. Ja mikä parempi tapa aloittaa uusi vuosi, kuin huomata, miten sä oot kehittynyt. Joten tässä videossa mä haluan antaa muutaman vinkin, jotka auttaa sua päättämään tämän vuoden loistavasti. Ekaksi, sun täytyy asettaa sun suomen kielen opinnot vähän niin kuin jalustalle. Tämä tarkoittaa sitä, että sä joudut ehkä jättämään jonkun muun asian vähemmälle tai herätä aikaisemmin tai muuta. Mutta muista, tämä on vain 1 kuukauden ajan, ei koko loppuelämää. Mä tykkään tehdä tällaisia lyhyitä sprinttejä, eli mä keskityn johonkin asiaan tosissani vaikka kuukauden ajan ja katon kuinka pitkälle mä voin päästä. Mä kokeilin tätä muutama vuosi sitten Saksan opintojen kanssa, jolloin mä opiskelin sitä joka ikinen päivä puoli tuntia. Ja kuukauden jälkeen mun ymmärtäminen oli parantunut huomattavasti, ottaen huomioon, että mä aloitin ihan nollasta. Okei, sit kun sä oot päättänyt, miten sä pystyt keskittymään enemmän Suomeen 1 kuukauden ajan, mä suosittelen, että sä valitset 1 asian, 1 oppikirjan, 1 kurssin tai 1 opettajan ja keskityt siihen. Usein me häiritään meidän keskittymiskykyä kaikella mahdollisella materiaalilla ja oppimistavoilla, mikä johtaa siihen, että sä opit kaikesta vähäsen, mutta et mitään kunnolla. Tämä ei tarkoita, että sä et tulevaisuudessa voisi käyttää mitään muuta materiaalia tai metodia, mutta nyt tämän viimeisen kuukauden ajan valitse 1 opettaja ja tee just niin kuin se opettaa. Tämä voi olla minä tai kuka tahansa muu, sillä ei ole niin väliä, kunhan sä keskityt yhteen konseptiin ja teet sen kunnolla. Lopuksi tee itsellesi konkreettinen suunnitelma ja tavoite tämän vuoden lopulle. Jos sä oot mun kurssilla, käy läpi Goal Setting Exercise ja tee se 1 kuukaudelle niin, että sun välitavoitteet onkin viikoittain. Tarkat ohjeet on mun kurssilla, mä laitan linkin tämän videon alle, jos sä haluat liittyä. Ja sitten joulukuun viimeisenä päivänä katso taaksepäin ja nosta maalia itsellesi. Mieti, miten paljon sä oot edistynyt ja vaikka tuntuisi, että et paljonkaan, niin iloitse siitä, että sä oot oikeasti keskittynyt johonkin kokonaisen kuukauden ajan ja sä voit aloittaa uuden vuoden tuntien itsesi voittajaksi. Tsemppiä kaikille, jotka kokeilee tätä. Moikka!